Eli seuraavaksi tehtävä 12 sieltä Starter Kit -kirjasta, eli oikeasti tehtävä 11. Knocklocki. Eli mä ajattelin, että nyt katsotaan ensin läpi, että miten se homma toimii niin kuin ihan ilman muutoksia, ja sitten tehdään siihen muutama. Erillisessä videossa tulee ne muutokset. Ne on aika merkittäviä. Nyt sitten tuohon ihan kytkentään, niin ei viitti sekoittaa. Mutta hommahan on tosi simppeli. Eli täällä on servo ja piippari. Tai piezo, joka siis toimii tässä sensorina, ei suinkaan piezo kaiuttimena. Sitten on konkka tuohon servolle ja sitten muutamat vastukset ja ledit ja kytkin, jolla lukitaan. Eli siis tämä on lukko, eli servo, jolla nappia painamalla servo kääntyy 90 astetta, jolloin se laittaa jonkun boksin lukkoon. Ja sitten kun sitä napauttaa 3 kertaa, niin se lukko aukeaa. Ja tuossa on kytkentäkaava. Niin, ei siinä sen kummempaa. Siinä on servo, sen yli toi konkka ja sitten noi ledit ja toi piezo. Ja sitten jos mennään tuonne koodin puolelle. Niin tällainen se koodi. Tällä on ihan koodin lopussa. Hän pidempi kuin edellinen. Eli siellä on tosiaan toi servokirjasto. Piezo menee A0:aan. Ja sitten on tietysti kytkin ja ledit. Ja sitten on nämä muuttujat. Ja nyt tässä on niin kuin laitettu raja-arvoja, että onko hiljainen vai kova koputus kyseessä. Vaikuttaa siihen, että miten se sitten tulkitaan, että onko se koputus vai ei. Sitten on muuttuja tämä number of knocks, ja on niin kuin, tässä on, että 3 kertaa pitää laittaa. Ja sitten on normaalit servohommat tuossa ja pin modet ja bla bla bla. Ja sitten on sarja, eli tämä myös printtaa tuonne sarjaporttiin noita tietoja. Ja se muutos, mitä me nyt sitten tehdään siinä seuraavassa vaiheessa, niin on se, että laitetaan tuon sarjaportin tilalle niin toi LCD-näyttö. Niin saadaan ikään kuin oikea laite. Joo, eli nyt tässä on käytetty taas tätä, että setupissa jo laitetaan tänne printti, että sitä ei ole lukittu. Ja sitten kun nappia painetaan, niin se menee locked-tilaan. Ja kääntää servoa 19. Ja sitten se printtaa sen, että se on lukittu. Ja sitten täällä on tämä tyhmä delay, eli se odottaa sekunnin tekemättä mitään. Ja sitten se rupeaa lukemaan tätä koputuksia. Eli se lukee piezosta tulevia signaaleja. Jos se on alle 3, niin sitten se printtaa aina tämän, kuinka monta koputusta pitää mennä vielä. Ja sitten kun se on 3 tai yli, niin sitten se kääntää sen lukon auki. Ja sitten se on ihan noita ledejä sille, että vihreä on silloin, kun se on auki, ja keltainen on silloin, kun naputellaan, ja punainen on silloin, kun se on lukossa.
Ja sitten jos se on alle sen 10, niin sitten sieltä tulee tämä bad knock value. Mutta joo, katsotaanpa sitten, että miten se toimii käytännössä. Eli tässä laite. Koitetaan pitää se paikallaan. Eli nyt se laitetaan, painetaan lukitusta. Noin, se meni lukkoon. Sitten painetaan tai hakataan tätä letkiä. Nyt se auksi. Ja nyt se ei tee mitään ennen kuin se laittaa taas lukkoon. Ei näköjään yksi on. Ja, mutta siis näytetäänpä sitten seuraavaksi, miten se toimii siellä sarja monitorissa. Eli. No. Eli nyt tuottaa tämän taas tästä. Laitetaan se lukkoon. No se ottaa kärpynukvaloja, vaikka mä oon mitään tehnytkään. Niin. No. Eli nyt sitten kun tehdään se muutos, niin tehdään niin, että se tuo teksti tulee sille LCD-näytölle ja sillä tavalla, että myös tässä tilanteessa niin se tulostaa niitä vaan silloin, kun joku asia muuttuu. Nythän se tulostaa niitä jatkuvasioita tuonne serial printtiin. Noin. No mutta siinä vähän esitieto, että millainen projekti tulee. Ja vähän siitä, että miten tämä toimii, tämä knocklocki. Ei muuta kuin suorittamaan.